Morjesta pallinaamat ja munasurit ja persehiet. Mun nimi on Tenho ja tervetuloa jälleen kerran Kontrasti Gamein pariin. Tähän jäätiin 1419,89 grammaa kultaa pitäisi painaa paariksi. Paarin painaminen maksaa 501 dollaria. Me hävitetään siinä 127 grammaa. Oi, katokaa. Nyt rupeaa olemaan niinku tämmönen kultabaarilla jo niinku kokoakin. Woo, shit! Mutta mikä sen arvo on sitten todellisuudessa rahassa? Sitähän me ei tiedetä. Tai varmastikin tiedetään, jos ruvetaan laskemaan sitä tässä, mutta siinä ei nyt ole mitään järkeä, kun pankki on tossa kuitenkin kilometrin päässä. Niin käydään se kattoo siellä. Käsijarrulla. Kyllä. Mieletöntä. No niin, katsotaas. Sell gold bar. Oi vittu. Ei, tästä ei nyt tullut ihan 80 tonnia. Tästä ei tullut nyt ihan niin paljon rahaa, mitä mä oikeesti ajattelin. Me ei saada ostettua kaivinkonetta. Tässä kävi nyt just niin kuin mä sanoin. Että varmasti tulee semmonen juttu nyt, että tästä kaivinkonetta ei saada ostettua, että sitä rahaa ei olekaan tarpeeksi. Ja sitten menee lainanlyhennykset ja kaikki sun muut. Voi vittu, mä arvasin tämän. Kun mä myin sen kaivinkoneen vielä, mitä tää maksaa? 86 tonnia. Ja mulla on tasan 80. Täskehän mun vaan nyt sitten tehdä niin, että mä myin sen vitun katepillarin. Jos mä myisin tämän bulldozerin, mä voisin sitä nyt saada. En mä sitä saa paljon. Sen mä tiedän, että mä saan sitä joku ehkä parikymppiä. Mut se, että mä saisin ostettua ton kaivurin, niin se olisi jo jotain. Se olisi jo paljon. Voi että. Ois pitänyt kaivaa enemmän. Se nyt on ihan sama. Koska nyt mulla ei oo kaivuvehkehiä. Tai on. Mulla on siis periaatteessa, mulla on lapio. Saisinkaan mä sillä 6 tonnia. Ei sillä kyllä taas saa. Tai kyllä sillä varmasti saa sen, mutta siinä on niin kova työ. Jotta kerkee tulla aamu, kerkee tulla lainanlyhennykset, kerkee tulla ihan kaikkea. Se voi olla nyt vaan parempi se, että mä menen tänne ja myin sen bulldozerin. Koska ei sillä bulldozerilla todellisuudessa ole ainakaan nyt vielä käyttöä. Se on aika semmonen käyttämätön laite tällä hetkellä. Oi. Pakkohan siihen kiveen oli jäädä kiinni. Onni. On kuopii. Koska isompi kaivinkone on nyt vain se pakollinen. Mostevi Jöörä saada. Siinä ei auta mikään. Ei meidän tarvitse sitä autoa väkisin mukaan ottaa. No niin, suti. Jaksaa. Siitä niin. Näin. Tätä laitetta ei ole käytössä nähty sitten. Tällä kanavalla vielä oikeastaan laisinkaan. Ja nyt se myydään pois. Rahan puutteen vuoksi. Mutta tosiasia se, että mä tätä oon kokeillut. Tällä ei ole mitään virkaa. Tää on ihan paskavehejä. Aha! Paljonko sitä saa? 34. No ne. Nyt on sen verran rahaa, että voidaan ostaa iso kaivinkone. Vittu, kun mä olisin myynytkin vaan pelkästään sen tuon ja sitten käyttänyt nää kullat, niin mulla olisi ollut aina vain pieni kaivinkone ja sitten mulla olisi iso kaivinkone. Toivottavasti tuolla isolla kaivinkoneella nyt sitten vain saisi niinku nopeampaa. Kai sillä saa. Eikö se ole jo sen verran paljon suurempi, että sillä pitäisi saada jo aika hyvin kourastua kerralla. Hyvät setit. No niin, kylällä ollaan.
käsijarrukäännös tuon. No on. Oi. Mihinkä liian sitten meneekään. Mutta äkkiä kaivinkoneen ostoksen, niin kun tarttuu. Yksi piisaa. 86 000. Että kun menee paljon rahaa. Sitten maksetaan se. Noin. Kiitoksia. Ja sitten tuosta noin. Ja noin. Niin nyt se on vielä siirretty sinne. Tämä on se toinen, minkä mä haluan. 146 tonnia, mutta siihen saa kaivaa enemmän kuin 8 sangollista. Tähän pitää kaivaa jo todella paljon. Ja tuon saa, mutta se on sitten sen ajan mures, kun sitä tarvitaan. Nyt mennään kattoon vähän uutta kaivinkonetta, kuinka minkämoinen on uusi, mieletön, mahtava kaivinkone. Ohoi, katokaas! Nyt rupee olemaan oikeasti kaivinkoneella kokoa. Pitääkö tuokin sammuttaa? Miten se tuossa käy turhan takia? No niin. Kokeillaan katsoa, mitenkä tämä minatöre meitä kuljettaa. Mennään ensimmäisenä tankataan tankki täyteen, koska mä uskon, että täällä ei varmastikaan ole tankki täynnä, niin tehdään semmosia pieniä. No on täällä puoli tankkia, mutta se on ihan sama. Sama, että mä vedän sen tässä täyteen, kun sitten se, että mä ajan tuonne kentälle ja sen jälkeen mä lähden autolla sitten nykimään tuota systeemiä tuonne. Oi, on tuo kauha kyllä aika iso. Erittäin siisti. Oho, siinä menee vähän muut tavarakin edellä, mutta ei se mitään haittaa. No niin, otapas siitä. Sinne refueli. Paljonkohan meillä on muuten polttoaine? 56% on enää niin tankissa. Tankissa polttoainetta pitää jossain vaiheessa lähteä kylälle sitten ostaa lisää, mutta se ei ole nyt tämän sekunnin asia. Pärjätään vielä hetken aikaa. Se menee muuten oikeastikin aika tyhjäksi, kun tän tankkaa. Tänne menee oikeasti tosi paljon. Tänne menee yli 20%. No niin, siihen ja sitten kuulkaas takaisin. Aha. Ajetaanpas vehje tuonne. Tuonne, mihinkä se kuuluu ajaa ja... Hahaha, toi tuli aina vain mukana. Ei se mitään haittaa. Joo, tosiaan se porakone pitäisi vielä saada, tai se mikä poraa, millä pystyy poraamaan tuota maaperää, niin sillä pystyisi tutkimaan sen, jotta minkä moista, missä voisi olla mahdollisesti enemmän kultaa. Mä epäilen, että tässä kohdassa, missä mä nyt oon niinku kaivamassa, mä epäilen, että tässä ei ole mitenkään kauheasti kultaa. Eikä olekaan, tämähän on ihan joku paskakohta. Tämähän on vain otettu tästä, että tähän. Niin ja siihen kuule käännät itse siihen hyvin samoihin asentoihin kuin tämä edellinen kone oli. Tääkää mun pyörähtää vähän kameraa ympäri. Näin. Ja sitten ruvetaan kaivamaan. Kokeillaan oikein kuinka tämä uusi uljas kone pelaa. Herranjumala, tämähän niinku tuntuu olevan jo oikein oikeasti kone. Paljonko tästä tulee niinku heti kerralla täyteen? Eihän täältä nyt tullut paljon paskaakaan oikein, kun suomeksi sanotaan. Ainakin tää on niinku todella paljon niinku kankiemman tuntunen. No 25% noin pyöriästi sanottuna. On jo kauhallisen koko. Se on aika vähän.
niin kuin siinä mielessä miettii, että 21% oli sen pienen vehkeen kauhallinen, niin niin, siinä mielessä on aika vähän. Mutta käydään nyt pistämässä tuossa vehkeet päälle. Kaivetaan yksi sangollinen. Tuota noin nykäs tähän. Wow. Ja tosta noin. Ja otetaan tosta sankojoukkoon. Ja mutta on se kyllä kattoo niin on toi koura kyllä ihan maharoton. Mutta sitten sille ei tietysti voi mitään, jos ei sitä vain tuu paljon, niin ei sitä tuu paljon, piste. Niin se saatana vesiletku helvetti. Ja henki pois, niska poikki satana saman tien. Helvetin kaapeli. Mä niin vihaan tätä. Mun olisi oikeasti nyt kyllä pakko niinku tehdä tää kaapelisysteemi niinku ihan täysin uudestaan. Niinku nää kaikki kaapeloonnit ja kaikki tämmöset. Saatana. Tarvitsisi tämmösen vesiletkun kanssa ikuisesti tapella. Koska tämä on hyvin ärsyttävää. No niin. No niin, tuus nyt vaan. No nyt. Joo, no nyt se pelaa. Nyt se toimii. Että vaan lisää. Mut se tässä on hyvä, että tässä on toi varsi on niin pitkä. Ja tällä saa kyllä kaivettua sitten vähän kauempaakin, ettei tai syvemmälti, jottei tarvitse vain tosta pintoja kuoria. No niin, äännäpäs siitä nyt. Siitä lisää. Seuraavaksi pitäisi varmaan kerätä sen verran rahaa, että saisi lainan maksuun. Koska nyt tuntuu toi rahan lainaaminen niin ihan täysin hanurilta. Koska mä maksoin, otin lainan, ostin sen katepillarin ja nyt mä myin sen katepillarin sitten pois. Tai puskutraktorin. Oi joi, sieltä löytyi iso nuketti. Siistiä. Tässä löytyy vaan vielä paljon suurempia nuketteja. Mutta kun ei löydy, niin ei löydy. Näin. Kyllähän tällä nyt käytännössä voi tullakin nopeampaa. No noin 30% tulee tällä. Kyllähän tällä tulee huomattavasti nopeampaa kuin sillä pikku kaivurilla. Niin, tällä tulee niinku tavallaansa tuplasti sen, mitä pienellä tuli. Onhan se ihan hyvin. Kyllähän sillä nyt jo. Se on huomattavasti, se on puolta vähemmän töitä ja mutta en tiedä, onko se ajallisesti sitten kuitenkaan puolta nopeammin. Se on sitten, se on eri asia se. Tosta noin ja sinne. 84% sitten sanko täynnä. Saa vielä paljon laittaa. Ja sitten kun kaataa tuollain hyvin ohitten, niin se on kans yksi semmonen vitun fiksu peliliike.
No niin, mä uskon, että noi piisaa. Ei! Ei! Siellä ei prosentista kiinni. Pakko vielä vähän tätä ottaa. No tostahan nyt tuli jo tommonen sopiva siivu. No nyt se tuli. Paljonko tästä tienataan tästä sangollisesta? Oikein huvittaa heti kokeilla. Paljonko saadaan kultaa? Niin joo, mutta emme jaksakaan kokeilla, kun se pitää nyt tuonne Tjörnäillä. Mitä rupeaa loppumaan polttoainekin kaikista maailman vehkeistä. Vittu, mä haen nyt tota niin ihan oikeastikin sitä auton perältä. Siellä nimittäin mulla on noita letkuja, niin mä haen sinne, haen nyt uuden letkun. Perikele, missä se auto on? Se on tuolla asti. Olipas sekin nyt sitten kaukana. Ajetaan se tonne lähemmäs. Näin, käyntihin. Mennään. Eikös mulla ollut sitä letkua täällä? Oh. On. Tosta noin. Ja sitten vesipumppuun letku. Tosta. Otetaan vanha pois. Pannaan uutta tilalle. Sitten kaadetaan toi tonne. Ja pelit ja vehkeet käyntiin. Ei tästä nyt kyllä varmastikaan mitenkään miljoonia tienta tästä yhdestä sangosta. Mutta se, että kun se tuli paljon nopeampaa. Niin se oli semmonen ihan kiva bonusjuttu. Nonni. Sitten lyödään se tänne sen jälkeen. Aivan, tänne ei tuu muuten vettä. Mitä, miksi ei tuu? Niin joo, kun mä otin sen, letku itse. Noni, nyt. Paljonko sitä tulee? Tuleeko? Ei tarvitse tulla ihan parjastaa grammaakaan. Tulee varmaan eri tyyliin sitä. No kato, aika lähellä parista. Mut tietysti mä löysin sen nuketin vielä. Se on ihan eri se lukema, mitä on. 234 grammaa, kiitos. No niin, ja tännehän rupeaa yö pikkuhiljaa mähkimään. Voisi kärkeä tuossa nukkuus, että saisi sitten maksaa lainaa aamulla, kun se on niin saatana mukavaa. Näin. No niin, ja nyt se sitten heti tulee lainanmaksu. Provision of rent money, 4665. Kristus. Eli 10 meni suurin piirtein, tai no 8 tonnia, 9 tonnia meni pankille rahaa juurikin äsken. Tää mesta on pakko saada ostettua omaksi, että se on jotain järkeä. Täällä on vehkeekin, on tankit täynnä tyhjyyttä. Onko tossa kannua? Mutta onko kannussa mitään? Tankataan tästä vehkeet ja lopetellaan jaksoja. Jatketaan perjantaina kaivuu puuhia. Tenho kiittää ja kuittaa. Kiitos jälleen kerran, että olette mukana. Muistakaa tilata kanava, muistakaa peukuttaa, kommentoida ja muuta. Kaikkea saa tehdä mitä haluaa, paitsi jäädä kiinni. No joo, mutta I'm out, moi!